ja sitten otettiin tuk-tuk alle ja lähdettiin kohti MBK:ta. No taksin perkeleen ne valikoi asiakkaita, että kuinka huvittaa lähtiä mihinkäkin. Ja pyytävät aivan mahdottomia hintoja. Et mieluummin ottaa tuk-tukin ja antaa vaikka pikkuisen juomarahaa sitten. Nämä on hyviä. Ne vähän oikoo. Ne mahtuu kaiken maailman kujusista oikomahan. Ja näin matka joutuu pikkuisen. Joutuu samminkin, jopa kun nuo, vaikka ne nyt on ilmastoitu ja nuo taksit, niin tässä mahtuu siinä autolla menee vähän kahteen suuntaan. Taksikuskeja käräyttää, mutta en ole toistaiseksi vielä viittinyt. Jotkut kuulemma tekee niin, kun niissä on se kuskin numero, tai auton numero se taitaa olla, niin jotkut on tehnyt niin ja sieltä tulee sitten vähän pientä rangaistusta. Nyt päästiin vähän isommalle paanalle. Mutta tämä tästä tuk-tukin laajelusta.